Hei, tervetuloa webinaariin onnistuneen pelaajakeskustelun koostumus 10–12-vuotiaille. Mun nimi on Vaaran Jore ja sanotaan, nyt ollaan tärkeän aiheen äärellä tämä pelaajakeskustelu ja semmoinen vaikuttava, hyvä valmentaminen on itselle semmoinen sydämen asia pelaajakeskustelu on loistava mahdollisuus toteuttaa sitä. Edetään tässä tosiaan tätä esitystä eteenpäin ja vaikka sen loppuvaiheessa voi sitten esittää kysymyksiä, jos tulee asioita mieleen. Mutta lähdetään tästä liikkeelle suoraan. Eli mennään tämän teeman parissa nyt oikeastaan niin 4 pääteemaan. Ensimmäisenä se, että miksi pelaajakeskustelu yleensä on tärkeää, miksi on oleellista se pitää, mitkä on niitä tyypillisimpiä haasteita tai sudenkuoppia pelaajakeskusteluissa, ja sitten mikä on se onnistunut koostumus pelaajakeskusteluun. Ja sitten vielä viimeisenä 4. kohtana toi motivaatiomiitti yhtenä menetelmänä pelaajakeskustelun pitämiseen. Eli näistä koostuu toi webinaarin sisältö. Ja kun lähdetään heti ensimmäisenä siihen sukeltamaan, että miksi tämä pelaajakeskustelu on tärkeä, niin oikeastaan meidän pitää lähteä miettimään sitä, että mikä on valmentamisen ydin, koska se on se silta siihen pelaajakeskusteluun. Ja valmentamisen lähtökohtahan on se tietenkin, että me otetaan meidän valmennettavia, eli lapsia, nuoria, vahvistaa ensinnäkin motivaatiota kehittymään ja onnistumaan siinä lajissaan. Me halutaan, että he onnistuu siinä. Ja sitten kun mietitään yhtä tärkeää ydintä valmentamisessa, niin se ehdottomasti on se, että me tunnettaisiin jokainen meidän pelaaja ja ymmärrettäisiin erilaisuutta. Muistan yhden tapahtuman, jossa oli puhetta tästä ja oli puhetta, että mikä on valmentamisen tärkein asia, ja siellä tuli aika selkeästi esille se, että ymmärrä pelaajien erilaisuutta. Eli käytännössä kun joukkueessa jokaisella on oma persoona, oma temperamentti, motiivit miksi harrastaa, onpa sitten vaikka, että kaverit on se iso tekijä, että harrastaa ja samalla nauttii lajista, mutta siellä on niin eri tekijöitä taustalla, jolloin se tarkoittaa sitä, että kunkin kanssa pitää vähän omalla tavalla löytää keinoja valmentamiseen, motivointiin, vuorovaikuttamiseen, palautteen antamiseen siihen kokonaisuuteen. Että joukkuetta sinänsä ei oikein voida valmentaa yhtenä massana, vaan täytyy valmentaa yksilöitä siellä joukkueen sisällä. Ja tämmöisen lajiosaamisen lisäksi ja myöskin tämmöisen teknis-taktis-osaamisen lisäksi valmennus on mitä suurimmassa määrin kyllä psyykkisen valmennuksen ymmärtämistä ja sitä järkevää toteuttamista. Et ymmärtää, että mikä on oleellista valmentamisessa, vuorovaikutuksessa, mikä vaikuttaa sen nuoren mielentilaan, asenteisiin, ajatusmaailmaan ja miten se tekee silleen niin kuin yksinkertaisesti siinä arjessa, jokapäiväisessä valmentamisessa. Ja yksi hyvin oleellinen pointti myöskin siinä, että mikä se valmentamisen ydin on ja miksi on tärkeää huomioida nuo psyykkinen valmennus ja mielentaidot, on se, että ne pyrittäisiin huomioimaan jo nuoresta alkaen. Että nuoresta alkaen jo lähtisi muodostumaan semmoinen oikeanlainen mindsetti, mikä tukee sitä omaa kasvua ja kehitystä ja lajissa oppimista ja kehitystä ja semmoista tervettä itseluottamusta, itsetuntoa. Nuoresta alkaen lähdettäisiin sitä rakentamaan. Et tarkoittaa sitä, että lapsen ja nuoren se itsetuntemus paranee, alkaa tuntea itseänsä ja tunnistaa vaikkapa omat vahvuutensa ja omaksuu semmoisen kasvun asenteen. Eli käytännössä sen, että niin kuin on fokus siinä omassa kehittymisessä. Et huomaa, miten itse kehittyy ja menee eteenpäin, missä se oma oppiminen tapahtuu, eikä niinkään ole riippuvainen tuloksista ja siitä, että vertaa omaa toimintaa muihin, vaan kasvuasenteessa se fokus on nimenomaan siinä, että huomio on siinä omassa kehittymisessä.
Ja myöskin sitten se, että osaa sitten loppuviimein löytää keinoja niin kuin mielentaitojen vahvistamiseen, vaikka siihen, että miten voi oma itseluottamuksen huomioida ja vahvistaa sitä. Esimerkiksi sisäisen puheen avulla. Ja tämä on niin sen valmentamisen ydin. Ja kaikki tämähän tapahtuu vuorovaikutuksessa. Eli kyllä se, silloin kun puhutaan valmennuksen ytimestä, niin silloin me puhutaan käytännössä vuorovaikutuksesta. Se on se oleellinen, niin kuin, mikä kaikki nämä yhdistää. Ja kun ajatellaan, että miksi se pelaajakeskustelu on tärkeä, niin sehän on silloin loistava paikka juurikin tehdä tätä hyvää valmentamista. Eli pelaajakeskustelussa on tosi iso potentiaali, niissä on iso mahdollisuus tehdä hyvää valmentamista, vaikuttaa käytännössä sen nuoren urheilijan sisäiseen motivaatioon, kehittymiseen kaiken kaikkiaan, itseluottamukseen ja myöskin kokonaisvaltaiseen hyvinvointiin, joilla kaikilla on tosi iso merkitys siihen, että miten se nuori sitoutuu ja tykkää siitä omasta lajistaan ja kokee niin kuin positiivisia kokemuksia. Jos tämä niin kuin on enemmän ehkä se nuoren urheilijan näkökulma, niin samalla sitten myöskin pelaajakeskustelu on tärkeää valmentajan näkökulmasta sen takia, että siinä on iso mahdollisuus myöskin vaikuttaa sitten pelaajan ja valmentajan väliseen luottamukseen ja siihen vuorovaikutussuhteeseen. Mikä on niin kuin merkittävä kans taas, kun miettii urheilijan sitä lajikokemusta tai lajissa pysymistä, että se vuorovaikutussuhde on hyvä ja luottamuksellinen. Eli tämmöinen turvallinen ilmapiiri, niin tämä osaltaan vaikuttaa myöskin motivaatioon, siihen lajissa sitoutumiseen ja lajista innostumiseen. Mikä myöskin on niin kuin tärkeää pelaajakeskustelussa, on se, että ne on jo osa valmennusprosessia. Eli pelaajakeskustelut pitäisi olla jo osa sitä valmennusprosessia, eli ei tarvitse niin sanotusti pyörää keksiä uudestaan, kun ne on siellä jo. Idea olisi vaan se, että kun ne on oleellisia, että miten sen sitten tekee, mikä se koostumus on, miten sitä tekee mahdollisimman hyvin ja vaikuttavasti ja riittävän tehokkaasti, että se on silleen järkevää toteuttaa siinä ihan arjen valmentamisessa. Ja kun mennään sitten siihen, että okei, mikä siellä niin on oikeasti ne sudenkuopat tai tyypillisimmät haasteet niissä pelaajakeskusteluissa, niin ehkä yksi semmoinen iso, mihin törmääkin, on se, että yleensäkin niitä ei pidetä, että ne jää vaan tekemättä. Ja tosi monen vaikka aikuisurheilijan kanssa on tullut juteltuakin, että jostain syystä niitä vaan ei ole tullut pidettyä, ja sillä taustalla varmasti on ehkä näitä tyypillisimpiä haasteita nimenomaan sitten, että miksi ne voi olla, että jää tekemättä. Eli usein niitä ei yleensäkään pidetä, tai sitten kauden aikana ei kerkeä pitämään juuri ollenkaan, tai sitten korkeintaan sen kerran. Toki se kertakin on jo hirmu hyvä, että sen kerran kerkeä pitämään. Mutta ne tyypillisimmät haasteet usein kyllä liittyy siihen, että on ongelmia niin kuin ajankäytössä tai aikataulussa, että missä ihmeen välissä oikeasti pitäisin pelaajakeskusteluita, kun niihin menee niin paljon aikaa. Jos joukkueessa on vaikka 50 pelaajaa, niin missä ihmeen välissä kerkeää pitämään. Että jos ollaan yksittäin kunkin kanssa keskustelemaan ja keskustelu vie mennessään, että jos siihen alkaa menemään niin yhden pelaajan kanssa puolesta tuntiin saakka, niin mistä sen ajan siihen ottaa? Tämä on niin kuin yksi semmoinen, mikä jo vähän niin kuin alkumetreillä jo tulee semmoinen, että nyt tämä tuntuu jo liian isolta kokonaisuudelta. Ja toinen semmoinen merkittävä haaste on se, että miten niin kuin pitäisi niin kuin kommunikoida sitten eri-ikäisten nuorten kanssa. Miten juttelen ja mitä kysyn, mistä keskustelen siinä pelaajakeskustelun aikana. Koska yksi semmoinen tyypillinen haaste kyllä on tuossa kommunikoinnissa lasten ja nuorten kanssa se, että se nuori urheilija ei puhu. Ei oikein niin kuin saa sanotettua asioita ja kerrottua ääneen, puettua sanoiksi asioita, jolloin käytännössä se menee
menee siihen, että valmentaja puhuu ja nuori urheilija kuuntelee. Valmentaja sanoo, että mun mielestä sulla on mennyt tällä ja tällä tavalla ja mun mielestä sun olisi hyvä tehdä näitä juttuja ja tommosia tavoitteita asettaa. Jolloin tavallaan se nuoren oma ääni jää hiljaiseksi ja silloin se vaikuttavuus jää tosi pieneksi. Eli noi on niinku ne ehkä tuossa kommunikoinnissa se yksi iso haaste. Toki sitten myöskin se, että no miten niinku annan rakentavaa palautetta. Että jos valmentajana on mielessä, että niinku tiettyjä asioita, missä pelaaja olisi hyvä kehittyä, että miten annan siitä sen rakentavan palautteen. Mutta kaikkien näiden kautta tavallaan se ikään kuin se urheilijan oma ääni jää kuulematta, mikä on kuitenkin kaikista oleellisin, että se urheilijan ääni olisi kuuluvilla. Ja sitten kun puhutaan lapsista ja nuorista, niin ehdottomasti myöskin niinku keskittymisvaikeudet on yksi semmoinen, että miten niinku fokus pysyy siinä aiheessa sen keskustelun aikana. Katsotaan näihin kohta hetken päästä sitten ratkaisuja, että miten nämä niinku taklataan. Okei. Elikkä kun lähdetään menemään nyt sitten siihen 3. steppiin, elikkä mikä olisi sitten se onnistuneen pelaajakeskustelun koostumus? Kun mietitään sitä koostumusta, mikä siinä oikeasti on taas oleellista siinä pelaajakeskustelussa, niin kun mietitään lapsia ja nuoria, niin erityisestihän se sisäisen motivaation vahvistaminen on tosi tärkeässä roolissa, että me saataisiin sitä vahvistettua, jolloin tavallaan me saadaan lapset entistä paremmin sitoutettua siihen lajiin, pysymään lajissa, innostumaan lajista, tavallaan rakastumaan siihen lajiin, niin toi on niinku se tosi tärkeä perusta, mikä pitää huomioida. Koska tuo motivaatiohan toimii tuommoisena sisäisenä voimana ja energialähteenä, joka sitten suuntaa sitä käyttäytymistä siihen suuntaan mihin halutaan. Ja se vaikuttaa siis siihen käytännössä toiminnan voimakkuuteen, että heittäydytään kunnolla yrittämään, tekemään, kokeilemaan ja sitoudutaan myöskin pitkällä aikajänteellä nimenomaan siihen tekemiseen. Ja kun motivaatiota ja sisäistä motivaatiota on, niin henkilö myöskin valitsee itselleen sopivia niin tehtäviä ja haasteita harjoituksissa vaikka, että pystyy haastamaan itseään hyvällä tavalla. Motivaation taustalla se on niinku se on moniulotteinen prosessi. Se on dynaaminen prosessi, ja siihen vaikuttaa vuorovaikutussuhteet, mutta yhtenä tosi vahvana teorianahan sillä taustalla on tuommoinen itsemääräämisteoria, tekijä Ryanin teoria, ollut semmoinen kantava tässä jo pitkään. Käytännössä tarkoittaa sitä, että sisäisen motivaation taustalla olisi 3 tärkeää tämmöistä tarvetta, jotka on koettu autonomia, koettu pystyvyys ja koettu yhteenkuuluvuus. Tarkoittaa sitä, että tuo koettu autonomia sitä nimenomaan, että lapsella ja nuorella on kokemus siitä, että on itse päässyt vaikuttamaan asioihin. On päässyt vaikuttamaan ja kertomaan mielipiteensä asioista. Ei sitä, että hänellä on vapaa valinnanvapaus tehdä mitä haluaa, vaan nimenomaan on kokemus siitä, että on päässyt vaikuttamaan asioihin. Oma ääni on tullut kuuluville. Vaikkapa yksittäisissä harjoituksissa, että jos aika ajoin pääsee juttelemaan harjoittelun sisällöstä tai pelaajat vaikka valitsee muutaman alkulämmittelyharjoituksen väliltä, että kumman valitsee, niin siinä tulee se kokemus siitä, että on päässyt vaikuttamaan ja harjoittelun sisältöön, jolloin se vahvistaa sisäistä motivaatiota. Ja tämä on niin yksi tosi tärkeä, kun mennään tuohon, että mikä on tuo onnistuneen pelaajakeskustelun koostumus. Niin toi autonomia, koetun autonomian huomioiminen on äärimmäisen tärkeää siinä olla taustalla mukana. Ja toinen osa tätä itsemääräämisteoriaa on tuo koettu pystyvyys tai pätevyyden tunne. Ja se koettu pätevyyden tunne on itse asiassa kyllä yksi merkittävin, kun mietitään harrastamista, merkittävin tavallaan siihen sitouttavaa ja sitä sisäistä motivaatiota vahvistava tekijä, että on se kokemus omasta pätevyyden tunteesta, että minä osaan, kehityn, menen eteenpäin. Tämä on niin kuin äärimmäisen tärkeää, että miten sen tuo esille, miten sen sanottaa, että missä itse on mennyt eteenpäin, mitkä on ne stepit ollut, mitä on oppinut,
ja mitkä on ne seuraavat asiat, miten pääsen haastamaan itseä, mitä haluan oppia seuraavaksi. Ja tämä on niin kuin toinen äärimmäisen tärkeä homma. Kolmantena on sitten tuo koettu yhteenkuuluvuus. Että kyllä meistä jokainen haluaa olla osa jotakin ryhmää, osa jotakin joukkuetta ja kuulua siihen. Ja se tarkoittaa sitä silloin, että kun pidetään pelaajakeskusteluita, niin tämähän jo itsessään vahvistaa sitä vaikka joukkueeseen yhteenkuuluvuuden tunnetta. On kokemus siitä, kun pääset aidosti vuorovaikuttamaan valmentajan kanssa, niin se on linkki siihen joukkueeseen. Nämä 3 asiaa itsemääräämisteoriasta on niin kuin siinä perustana, että mistä pitäisi lähteä ponnistamaan siihen pelaajakeskusteluun. Eli että huomioidaan se kokemus siitä autonomiasta, että se oma ääni tulee kuuluville, että pelaaja pääsee sanottamaan, kertomaan omia ajatuksia. Ja se edellyttää toki sitä, että pitää hieman miettiä, että miten se onnistuu, että miten se pelaajan ääni tulee kuuluville. Ja myöskin se, että se pätevyyden kokemus tulee esille siellä että mitkä ne on ne asiat, mitä on oppinut, kehittynyt, missä on mennyt eteenpäin, mitkä ehkä omat vahvuudet. Ja sitten samalla tämä kaikki toki vahvistaa sitä yhteenkuuluvuutta, kun se keskusteluilmapiiri on turvallinen, luottamusta herättävä. Ja kun ajatellaan motivaatiota vielä tuolla taustalla, että tämmöinen ulkoisesti motivoitunut urheilija, niin käytännössä silloin se motivaatio tulee niistä ulkoisista kannustimista. Että jos mietitään palkintoja, että minkälaisia palkintoja saa tai saa hyväksyntää vaikka toisilta, kavereilta, vanhemmilta, valmentajilta, kun tulee onnistuneita suorituksia, niin saa sen hyväksynnän sitä kautta. Peliaika voi olla semmoinen. Ja toisaalta sitten se, että välttää rangaistuksia. Eli se on se motivaatio siellä ulkoisissa tekijöissä. Silloin, jos on vahvasti tuo ulkoinen motivaatio siellä ikään kuin vallollaan urheilijalla, niin silloin myöskin epäonnistuminen nähdään helpommin uhkana. Ja se taas sitten johtaa entistä enemmän vielä semmoiseen varovaisuuteen, ja virheitä aletaan pelkäämään entistä enemmän. Ja toisaalta samalla sitten se keskittyminenkin voi mennä liikaa siihen lopputulokseen, ja se taas heikentää sitä suoritusta ja oppimista. Eli tavallaan se niin kuin sekoittaa kyllä sitä että urheilija ei pääse niin kuin täyteen potentiaaliinsa ja on riippuvainen nimenomaan näistä ulkoisista tekijöistä koko ajan. Ja toki silloin herkästi myöskin urheilija alkaa yhdistää omaa arvoansakin niihin saavutuksiin ja siihen ulkopuoliseen hyväksyntään, jolloin se myöskin helposti niin kuin horjuu tai kaatuu silloin, kun ne ulkopuoliset asiat ei toteudukaan. Ja myöskin se kiinnostuminen siihen tekemiseen saattaa hyvinkin loppua, jos niin kuin menestystä ja palkintoja ei tulekaan. Usein saattaa olla, että se ulkoinen motivaatio tällä niin kuin lyhyellä aikajänteellä näyttää tehokkaalta, että okei, no nyt on tuommoinen tavoite, jos tämä tehdään, niin saadaan tämä palkinto. Ja se saattaa niin kuin päällisin puolin näyttää semmoiselta, mutta pitkällä aikavälillä sen vaikutus heikkenee ja on huono. Se voi olla jopa haitallinen, jos se sisäinen motivaatio on heikko. Että jos se sisäinen motivaatio on heikko. Ja ulkoinen motivaatio sinänsä se toimiikin semmoisiin hyvin, hyvin yksinkertaisiin asioihin, että jos tavoitteena olisi päivässä kaivaa lapiolla vaikka niin 100 metriä jotakin kuoppaa ja yksinkertainen tehtävä 100 metriä päivän aikana ja siitä saisi tietyn määrän rahaa, niin se olisi niin yksinkertainen juttu, että silloin se olisi simppeli. Mutta käytännössä kun puhutaan valmentamisesta, ihmisten kanssa olemisesta, niin sit mennäänkin niin moniulotteisiin asioihin, että se pelkkä ulkoisen motivaation turvautuminen ei vaan käytännössä toimi, ja se voi olla jopa haitallista. Eli käytännössä sitten kun mietitään taas, niin jos mietitään janalla toiseen ääripäähän sisäisesti motivoitunutta urheilijaa, niin silloin käytännössä se urheilija tai nuori lapsi harjoittelee, koska nauttii siitä itse tekemisestä, oppimisesta, siitä, että pääsee valitsemaan itselleen sopivaa haastavia tehtäviä, harjoitteita ja sitä kautta haastaa itseään sekä harjoituksissa että peleissä.
silloin se tekemisen ilo on taustalla aidosti. Ja tällöin se motivaatio on sitten usein pitkäkestoista, koska se tulee sieltä sisältäpäin se voima ja energia. Ja se ei ole riippuvainen nyt niistä palkinnoista tai siitä, että välttää jonkun rangaistuksen, vaan siellä on aidosti se tekemisen ilo, oppiminen, itsensä haastaminen taustalla. Ja kun nämä on sillä mukana, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että siinä on mukana myöskin pitkäjänteisyys. Et tekemiseen pystytään sitoutumaan pitkäjänteisesti, koska se itsessään on palkitsevaa. Ja silloin kun urheilijalla on vahva tämä sisäinen motivaatio, silloin myöskin epäonnistumisia siedetään paremmin ja se motivaatio säilyy siitä huolimatta, koska ne nähdään vaan silloin oppimiskokemuksina, että näistä voi ottaa opiksi ja edelleenkin pääsen kehittymään, haastaa itseäni. Ja silloin myöskin urheilija pystyy keskittymään paineen alla paremmin, kun se fokus ei ole siinä lopputuloksessa tai siinä, että välttää rangaistuksen vaan siinä nimenomaan, että miten itse suoriutuu, itse nauttii tekemisestä ja koko ajan haluaa kehittyä ja oppia lisää. Eli tämä on niin kuin äärimmäisen tärkeää, tämä sisäisen motivaation huomioiminen ja vahvistaminen myöskin siinä pelaajakeskustelussa. Ja ilman muutahan tämä ei ole semmoinen, että tämä olisi niin kuin joko tai, että se ulkoinen motivaatio olisi niin kuin täysin huono asia. Ei, vaan molemmat on ihan hyviä silloin, kun niitä osataan oikealla tavalla käyttää. Elikkä usein saavutetaan niin kuin paras lopputulos, kun niitä pystytään yhdistämään silleen tasapainoisesti. Vaikka se ulkoinen motivaatio ei olekaan yhtä kestävä kuin sisäinen motivaatio, niin kun on vahva sisäinen motivaatio, niin sitä pystytään kyllä niin kuin käyttämään semmoisena täydentävänä työkaluna. Tai jos on hieman heikko se sisäinen motivaatio, niin silloin voidaan sitä täydentää ikään kuin ja ruokkia tai niin sanotusti tuuppailla motivaatiota kohti sitä sisäistä motivaatiota. Esimerkiksi niin kuin palkinnot tai tunnustukset, niin niiden kautta voidaan ajoittain tosiaan houkutella sitä urheilulta saamaan sisäistä motivaatiota lisää, jolloin tavallaan voidaan niin kuin ikään kuin liukua sieltä ulkoista motivaatiosta pikkuhiljaa kohti sisäistä motivaatiota. Se tarkoittaa sitä oikeanlaista valmennusta, oikeita asioita sen huomioimisessa. Ja edelleen pelaajakeskustelu on siihen niin kuin ihan loistava mahdollisuus. Okei. Kun mennään taas siihen sitten, että mikä se on se oikea koostumus pelaajakeskusteluun, niin kun huomioidaan sillä että siellä on mukana ne itsemääräämisteorian asiat, ja siellä on mukana tuo sisäisen motivaation huomioiminen, niin tavallaan se runko olisi hyvä miettiä sitä kautta, että ensinnäkin tosi tärkeää on se valmistautuminen. Että mieti jo etukäteen, että mikä se keskustelun tavoite on. Pidä mielessä toi itsemääräämisteorian niin kuin periaatteet. Miten saan sen urheilijan autonomian eli äänen kuuluville, miten vahvistaa pätevyyden tunnetta ja samalla luot sen hyvän vuorovaikutussuhteen siihen urheilijaan. Ja se tarkoittaa sitä, että pitää myöskin valita riittävän rauhallinen ja turvallinen ympäristö. Riittävän rauhallinen. Usein sitten urheilussa tarkoittaa, että se voi olla ne tilat, missä urheillaan, siellä on joku pukukoppitila tai muu, mutta se on riittävän rauhallinen ja turvallinen ympäristö. Ja sille, että varaa niin riittävästi aikaa siihen keskusteluun, että ei ole itsellä ainakaan semmoinen hoppu kaulassa niin sanotusti, vaan tietää, että tässä voi olla rauhassa sen hetken. Toisena on se avoin ja luottamuksellinen ilmapiiri, joka luo nimenomaan sitä luottamusta pelaajan ja valmentajan välillä. Eli edellyttää sitä vuorovaikutusta, että kysytään ja kuunnellaan ja on myöskin empatia heittäytyä kuuntelemaan samalle tasolle sen pelaajan kanssa. Ja sitten kun mennään siihen itse tavallaan koostumukseen siinä keskustelussa, niin meillä on tämmöinen 3K:n teoria siinä taustalla, mitä on hyvä hyödyntää, eli kysy, kuuntele ja keskustele. Nekö säilyy siinä mukana ja tavallaan vähän niin kuin se, että mitä niistä painottaa milloinkin, on vähän sitten semmoinen ehkä asia tai taito, mitä voi lähteä miettimään, että milloin painottaa enemmän sitä kysymystä
avoimia kysymyksiä tai sitten kysyy vähän tarkentavia kysymyksiä. Ja milloin painottaa enemmän sitä kuuntelua, että oikeasti on korvat höröllä kuuntelemassa, että kun näkee, että lapsi tai nuori alkaa sanottaa asioita ja näin, niin että oikeasti kuuntelee, on empaattinen. Ja sitten joskus taas se, että se keskustelu menee syvemmälle, että lisää sitä keskustelua, kysyy oikeita asioita ja syventää keskustelua enemmän. Niin nämä niin kuin pitää mukana siinä 3K-teoria. Ja se voisi niin kuin edetä sillä tavalla, että jos mietitään taas sitä pätevyyden tunnetta itsemääräämisteorian osalta, niin hyvä on kysyä esimerkiksi pelaajan omia kokemuksia omasta kehittymisestään, oppimisestaan tai vaikka vahvuuksistaan. Missä niin kuin omasta mielestä, että miten on mennyt, että missä olet omasta mielestä eniten kehittynyt? Mitä olet eniten oppinut tai mitä on ollut mukavin opetella tai mitkä sun mielestä sun vahvuudet on? Ja sieltä kun tulee asioita, niin silloin niitä on hyvä vahvistaa entisestään. Et mitkä sun omat havainnot on tuossa seuraavana. Kerro oman näkemyksesi asioista, joissa pelaaja on kehittynyt tai missä hän on oppinut tai mitkä hänen vahvuudet on. Ja jos pelaaja kokee tiettyjä asioita, missä on kehittynyt, niitä on ilman muuta tärkeää hyvä vahvistaa. Silloin aikaisemmin, kun puhuttiin siitä, että jo nuorena on tärkeää alkaa huomioimaan niin kuin, mielentaitojen ja psyykkisen valmennuksen, niin se on niin kuin, tavallaan, jos miettii valmentamisen kautta, yksinkertaisuudessaan yksi tärkeä osa on tämä, että kysyy näitä asioita, vahvistaa niitä, että pelaaja sanoo, että on kehittynyt omasta mielestä vaikkapa jalkapallossa syöttämisessä ja vahvistaa sitä sitten, kertoo vahvistavia asioita valmentaja omista havainnoistaan siihen liittyen. Ja sinne alkaa muodostua se ajatus siitä omasta vahvuudesta niin se on nyt tärkeä osa. Ja sitten tavallaan jos mietitään sitä, että me saadaan tuo kehittyminen sieltä esiin, nuoren äänikulville, valmentajan näkemys niistä, niin sitten on hyvä taas miettiä, kun mietitään, että mikä se seuraava vaihe on. Että missä pelaaja haluaa kehittyä seuraavaksi. Että sitä voi myös kysyä suoraan, että mikä on semmoinen juttu, että missä sun mielestä olisi tarpeen sun seuraavaksi kehittyä, tai mitä haluaisit seuraavaksi oppia. Ja tämä taas on niinku sit se, mikä asettaa niitä tavoitteita siihen jatkoon. Ja nimenomaan tavoitteita siihen tekemiseen. Et mikä näkyy siellä sitten voi niinku viitata suoraan sinne harjoitteluunkin ja helpottaa valmentajan toimintaa, kun saa näitä asioita esille, että mistä voi harjoituksissa antaa palautetta. Eli jo tuolla niinku tavallaan yksinkertaisella kaavalla me saadaan niinku keskustelun kautta tuotua vahvistettua tätä itsemääräämisteorian sisäistä motivaatiota ja jo tässä on semmoinen niinku hyvä niinku koostumus siihen pelaajakeskustelun tekemiseen. Yleensä sen lisäksi, että on tärkeää, että se lapsen oma ääni tulee kuuluville, hän pääsee sanomaan, niin ne kyllä odottaa myöskin sitä, että mikä se valmentajan näkemys on ja mitä valmentaja ajattelee. Ja silloin kun nämä tapahtuu vuorovaikutuksessa, niin se on niin semmoinen vahva pelaajakeskustelu. Ja nyt taas kun mietitään sitä koostumusta, niin motivaatiomiitti on menetelmänä tämmöinen ikään kuin valmis menetelmä, nimenomaan toiminnallinen menetelmä lasten ja nuorten kanssa käydä pelaajakeskusteluja hyvässä vuorovaikutuksessa. Ja nimenomaan tässä on taustalla juurikin nämä asiat, mitä niin kuin tuossa on käyty aikaisemmin läpi. Aito halu, mistä on lähtenyt, aito halu auttaa lapsia ja nuoria sisäisen motivaation tukemiseen ja samalla antaa valmentajille semmoinen helppo menetelmä pelaajakeskusteluihin ja valmentamisen tueksi. Koska se arjen valmentaminen, siinä on ilman muuta niin monta asiaa ja on niitä aikatauluhaasteita ja niitä, että miten tämän keskustelun pitäisi ja näin. Ja tämä on lähtenyt siitä, että tämä pystyy tekemään oikeasti ajallisesti, tehokkaasti, samalla tosi vaikuttavasti, silleen selkeästi ja helpolla menetelmällä siellä arjessa. Ja tämä motivaatiomiitti menetelmänä sisältää myöskin kaikki nämä oleellisimmat tämmöiset laji- ja mielen taidot,
tuommoisina tavoitekortteina sekä niin kuin myöskin hyvinvointitekijät ja on siellä itse asiassa vielä fyysisiä tekijöitäkin. Ne on tuonne kuvitettu ja sanallistettu kortteihin ja ne toimii sen keskustelun tukena, mikä auttaa taas todella paljon siinä, että lapsi ja nuori pystyy niin kuin sanottamaan huomattavasti paremmin asioita. Tämä on niin kuin lähtenyt siitä, että me ollaan mun vaimon kanssa tätä lähdetty miettimään. Kummallakin on omat taustamme. Itsellä niin kuin, urheiluvalmentamisen, tuommoisen mentaalivalmennuksen, psyykkisen valmennuksen kautta ja taas vaimolla tuon fysioterapian kautta. On tästä niin kuin yhdistetty semmoinen toimiva kokonaisuus, vähän niin kuin tämmöinen poikkitieteellisesti, että saadaan tehokas toimiva kokonaisuus, niin tämä on niinku semmoinen meidän tuotos, mikä lähtenyt aidosta halusta liikkeelle. Ja se mikä tässä niinku on pointtina motivaatiomiitissä on se, että se nyt taas kun mietitään sitä arjen valmentamista, että se säästäisi sitä aikaa, merkittävästi säästäisi aikaa, että se olisi tehokasta ja sitä, että lyhyessä ajassa saisi jo tosi paljon vaikuttavuutta siihen pelaajakeskusteluun. Tosiaan lähtökohta on siinä, että se vahvistaa sisäistä motivaatiota, mikä on se tärkein perusta lapsilla ja nuorilla varsinkin. Ja samalla sitten se, että se tukee sitä henkilökohtaista kehitystä, missä on kehittynyt, missä haluaa seuraavaksi kehittyä ja antaa siihen niin kuin paljon. Samalla se tuo myöskin ne tavoitteet yksilölliseksi, että mitkä on just ne mun asiat, mihin mun pitää keskittyä ja miten voin siirtää ne sinne harjoituksiin, jolloin tavallaan helpottaa valmentajan työtä todella paljon, kun sieltä saa juurikin niitä tärkeitä asioita, mitä voi siinä arjen valmentamisessa nostaa sitten esille, antaa palautetta ja heittää kannustavia lauseita ja muuta. Se vahvistaa vuorovaikutusta urheilijan ja valmentajan välillä ja mahdollistaa sen, että pystyy huomioimaan pelaajat yksilöllisesti vaikkapa joukkueessa, koska tosiaan joukkueen valmentaminen on mitä suurimmissa määrin yksilövalmentamista. Ja iso merkitys on myöskin sillä, että tämä itsearvioinnin kautta lisää sitä pelaajan itsetuntemusta ja se taas vahvistaa itseluottamusta ja motivaatiota. Mutta menetelmänä tämä on toki semmoinen, että tämä pelaajakeskusteluihin toimii niin kuin todella hyvin, mutta tätä pystyy hyödyntämään valmentamisessa monella muullakin tavalla ja koko kauden ajan. Tästä on kyllä kokemukset on ollut kyllä äärimmäisen hyviä. Tämä on niin kuin ollut seuroissa jo käytössä eri lajeissa, että tätä on muun muassa hyödynnetty jääkiekon parissa, rokissa, HPK:ssa, jalkapallossa on hyödynnetty Ropsissa sen lisäksi tämä ei ole vaan missään nimessä lasten ja nuorten menetelmä, vaan toimii kaiken ikäisille. Et vaikka on pidetty myöskin semmoisia yksilöllisiä motivaatiomiittejä tämmöisille nuorille aikuisille ihan niin kuin eri lajeissa liigatason pelaajille, semmoisia, jotka pelaa Suomen maajoukkueessa ne kokemukset on ollut kyllä todella hyviä ja se viesti on ollutkin sitä, että olisi ollut mahtavaa, kun tämmöinen olisi ollut vaikka siinä omassa niin kuin lapsuus-nuoruusvaiheessa käytössä. Sinänsä on kyllä äärimmäisen hyviä kokemuksia tästä. Siellä tosiaan myöskin on mukana niitä hyvinvointiin liittyviä kortteja tässä motivaatiomiittimenetelmässä. Se on niin kuin tosi tärkeää olla siellä mukana, että siellä huomioidaan hyvinvoinnin tietyt avaintekijät, koska se vahvistaa sitä lajissa säilymistä ja myöskin ehkäisee dropouttia. Että sen hyvinvoinnin huomio kokonaisuudessa niin on tärkeää. Toki muutenkin, kun kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin niin kuin huomioi lasten ja nuorten kanssa, niin se tietenkin parantaa harjoittelun tehoa ja auttaa vaikkapa keskittymään, kun vaikka on uni ja ravinto, nämä tekijät on sillä huomioitu. Ja sitä kautta tehostaa kehittymistä, palautumista. Ne on tärkeä seikka tuossa. Tuossa on jotenkin kokemuksia vielä niin kuin motivaatiomiitistä menetelmänä tosiaan niin kuin sekä niin kuin tuolle valmentajan näkökulmasta se viesti on ollut kyllä sitä tavalla, että niin kuin nyt pystyy niin kuin juttelemaan nuoren urheilijan kanssa, että
ei tarvitse laittaa sanoja niin sanotusti suuhun, vaan nuori itse puhuu, ää, on ollut niin helppo menetelmä käyttää. Sitten taas niin kuin urheilijoiden näkökulmasta tavallaan se on paljon niin kuin avannut asioita, että on saanut oleellisen niin sanotusti esiin, että on nähnyt, missä itse on kehittynyt, kasvanut ja mihin pitää keskittyä seuraavaksi. Ja myöskin sitten niin kuin vanhempien näkökulmasta on tullut selkeästi viestiä, että on ollut hieno nähdä tuon keskustelun kautta, että miten on saanut lisää motivaatiota ja intoa niin kuin lapsi tuohon harjoitteluun. Sinänsä toi on menetelmänä semmoinen, että noita tavoitekortteja kun pystyy hyödyntämään, niin se tarkoittaa sitä, että siinä myöskin tulee kehollisuus vahvasti mukaan, mikä on tullut siitä enemmän sitten tavallaan fysioterapiapuolella tavallaan se, että ne kortit on semmoinen tekijä, että kun sitä tulee keho mukaan ja niitä kortteja pääsee katselemaan ja miettimään, ja siellä on valmiiksi avainsanoja, niin se helpottaa kyllä todella paljon sitä asioiden sanoittamista ja sitä, että mihin ikään kuin kukainenkin pelaaja nappaa kiinni. Koska se voi olla usein vähän haaste sitten se, että jos kysyy vaan, että missä olet kehittynyt tai mikä sun vahvuus on, niin se saattaa olla ehkä semmoinen, vaikka se on hyvä kysymys, mutta sitten se, että joku saattaa muistaa muutaman asian, mutta sitten se jääkin siihen. No ne kortit on tuossa kyllä on semmoinen hyvä yksi itse avaintekijä tässä menetelmässä, mikä avaa sitä kokonaisuutta tosi hyvin, toimii yhteisenä. Se on vähän niin kuin tietynlainen peli, mitä pääsee nuorten kanssa tekemään sitten. Ja kun nämä tehdään pienryhmissä, niin se tarkoittaa silloin, että siinä on tosi hyvä semmoinen energia ja keskustelu silloin käynnissä, että pystytään huomioimaan jokainen yksilöllisesti ja tavallaan silloin se keskustelu on tehokasta ja ajankäyttökin on tehokasta ja se keskustelu on vaikuttavaa. Joo. Tämä kokonaisuus on itse asiassa semmoinen, että toi motivaatiomiitti, tämmöinen niin kuin verkkokoulutus ja tuotepaketti, niin se sisältää käytännössä nuo tavoitekortit, mitkä kuuluu, eli näitä voi lajiin kuin lajiin käytännössä tilata, jos haluaa valmentaja omalle joukkueelle vaikka käyttöön, niin ei ole lajisitoinen, vaan kaikkiin lajeihin sopii. Että nyt on ollut kyllä useammassa lajissa jo käytössä nämä. Ja se sisältää myöskin seurantalomakkeet, eli tavallaan silloin, kun keskustelut pidetään, niin semmoiset selkeät seurantalomakkeet, mihin pystyy kirjaamaan hyvin simppelisti tietyt niin kuin avainasiat kehityskeskustelusta, mitkä siellä tuli esille pelaajan näkökulmasta ja valmentajan näkökulmasta. Silloin kun tämän pystyy tekemään tälleen niin kuin ajankäytöllisesti, tehokkaasti ja vaikuttavasti, niin sen pystyy vaikka toistamaan silloin vuoden aikana 2 kertaa, tarvittaessa vaikka 3 kertaa. Mutta yleensä 2 kertaa on semmoinen hyvä määrä. Niin seurantalomakkeesta pystyt heti palaamaan, että noita juteltiin ensimmäisellä kerralla ja toisella kerralla näistä. Sitten se sisältää koulutuksen, motivaatiomiittimenetelmän ja tavoitekorttien käyttöön, eli käytännössä videokoulutus. Se sisältää myöskin ihan konkreettisen opastusvideon niin kuin askel askeleella, että miten niin kuin, motivaatiomiitti kannattaa toteuttaa, eli käytännössä se pelaajakeskustelu. Ja myöskin ihan konkreettisen käsikirjoituksen, että jos haluaa katsoa, niin sulla on selkeä käsikirjoitus, että tuon mukaan kun meen omin sanon nämä asiat, niin se vaan toimii. Se on niin semmoinen selkeä menetelmä, mihin voi kuka vaan tämän niin kuin koulutuksen myötä kyllä mennä tekemään. Tässä niin kuin on tämä koko niin kuin verkkokoulutus ja tuotepaketti, mitä niin kuin sisältää siihen, että jos haluaa siihen ikään kuin semmoisen valmiin, toimivan, kyllä todella hyväksi havaitun niin kuin, menetelmän, niin pystyy hankkimaan. Ja näitä on niin kuin, about 40-50 joukkueen kokonaisuuksille, riippuen siitä, että miten sitä haluaa itse jakaa sitä kokonaisuutta, että minkä verran pelaajia kerrallaan ottaa keskustelua ja minkälaisella rytmillä pitääkö kerran viikossa vai 2-3 kertaa viikossa, niin ajallisesti ei mene kauaa silloin isonkaan niin kuin, joukkueen määrän pelaajakeskustelujen pitämiseen. Nyt tämän hinta itse tällä hetkellä on niin kuin 199 €, mihin kuuluu tosiaan koko tämä kokonaisuus, ja silloin saat joukkueelle nämä niin kuin, menetelmän ja
tavoitekortin käyttöön ja silloin se on sun hyödynnettävissä periaatteessa niin kuin niin pitkään kuin haluat ja sitä pystyy hyödyntämään pelaajakeskustelun lisäksi monella muullakin tavalla valmennuksen valmennuksen aikana. Vaikka jos haluaa, otteluihin valita tiettyjä teemoja, niin niistä pystyy auttaa joukkuetta valitsemaan ne tietyt teemat ja monia muita mahdollisuuksia myöskin. Näin. Tässä niin kuin kokonaisuudessaan niin tämä onnistuneen pelaajakeskustelun koostumus ennen kaikkea 10–12-vuotiaille, niin siellä on tietyt nämä haasteet nimenomaan niin kuin noissa pelaajakeskustelujen pitämisessä tämä sanotaanko, että motivaatiomiittimenetelmänä se vaan toimii tosi hyvin. Hei, kiitoksia kun olit mukana kuuntelemassa ja niin ota ihmeessä tästä mukaan itsellesi niin kuin asioita sinne pelaajakeskusteluiden pitämiseen ja voi laittaa ehdottomasti, tuossa oli mun yhteystiedot, niin viestiä joko nyt sähköpostin kautta, Instagramin kautta suoraan tai voi soittaakin, niin jos haluaa keskustella lisää, mutta löytyy lisätietoa siellä motivaatiomiitti.fi-sivustolla ja samalla nimellä löytyy myöskin Instagram-tiliä. Mut hei, iso kiitos kun olit mukana ja tsemppiä sinne valmentamiseen ja pelaajakeskusteluihin. Se on moro.